kilpailukauden 2021 ensimmäinen lähtö. Renault Jotsuma kierroksen 4 kohdalla Lil Brillo, Kev Sado ja Salsa Choi. Koppi aukeaa yläsarjassa numero 3, Cape Shadow, sen sisäpuolta Lil Brillo ja ulkoa South South Joy. Kaartaisin mennä rinta rinnan Lil Brillo sisällä, sen ulkopuolella Cape Shadow, kolmantena seuraa South South Joy. Tulee tuulia markkinoille kertaa, mutta tuntuu pohjoittamaan Lil Brillo kakkostella pitkaa Cape Shadow ja South South Joyin kesken.